Ja nyt aloitamme tilaisuuden. Ensimmäisenä meillä lausuu tervetulosanat pääjohtaja THL:stä Markku Tervahauta. Ole hyvä, Markku. No niin, hyvää iltapäivää kaikki tässä viikonlopun alla. Ilo tulla mukaan tähän tilaisuuteen, jossa on erinomaisen ajankohtainen ja tärkeä aihe. Kysymyksessä on siis pakolaistaustaisten tai vastaavista olosuhteista Suomeen ja suomalaisiksi saapuneiden ihmisten mielenterveydestä, sen edistämisestä, häiriöiden tunnistamisesta ja myöskin sitten hoidoista. Ja ylipäätään siihen mieleen liittyvien asioiden hoitumisesta täällä niille ihmisille uudenlaisessa ympäristössä. Toisaalta tämä ilmiö on meillä Suomessa nimenomaan siis maahanmuuttajuus ja pakolaisuuden tämmöinen niin kuin uudempi aalto, niin se on aika uusi ilmiö. Äsken pyydettiin tervehtimään kulttuurillinen tyypillisellä tavalla, niin tässä joku jo sanoi, että mikähän on niin kuin savolaisten ja oululaisten ja lappalaisten tapa. Mutta että sitten kun me mietitään, että miltä ihan muualta päin maailmaa tulleista ihmisestä tuntuu tänne meidän tervehtimiskäytäntöihin tuleminen ja niiden ihmisten taustat on hyvin monenlaisia. Siellä voi olla erittäin rankkoja kohtaloita pakolaisleireillä, ties minkälaisia kidutukseen, raakuuksiin liittyviä asioita tai vaikkapa terveysongelmien hoitamatta jäämistä, vammaisuutta, ei ole ollut kuntoutusta edelleen. Ja siinä mielessä on tietysti hienoa, että meillä on ollut mahdollisuus THL:nä myöskin tässä itse olla nyt tämän kohderyhmän hyvinvointia ja terveyttä edistämässä ja samalla oppimassa itse uutta. Ja mä sain tähän Paloma-kokonaisuuteen itse myöskin briefiä vähän tässä, että oli ilo perehtyä hieman siihen, että mistä tässä on kysymys. Ja erittäin iloinen ja vakuuttunut tulin siitä monialaisesta yhteistyöstä, joka tähän myöskin liittyy, jolla kokoonpanolla tämä on saatu aikaiseksi tämä tuotos, jonka ensi illassa me nyt tässä, tai ensi iltapäivässä ollaan. Ja sitten myöskin se, että kenelle tämä on kohdistettu, tämä tässä tullut tulos ja tuotos, niin sillä on hyvin monialaista ja monipuolista käyttöä. Tietenkin tarvitaan tässä suomalaisessa mediailmapiirissä sitten ponnisteluja toki senkin eteen, että tämä tulee näkyväksi, että nämä löydetään, nämä materiaalit, aineistot ja tämä hyvä kokonaisuus, joka tänne on luotu. Ja meille, jossa on kuitenkin järjestynyt ja tuommoinen ehkä toiminnallisesti hieman rutinoitunutkin julkinen hallinto, niin on erittäin tärkeää, että meillä on kyetty osoittamaan kykyjä ja haluja ottaa myöskin tämmöisten uudenlaisten ilmiöiden kokonaisuus haltuun nykyaikaisilla menetelmillä. Ja samalla me sitten opitaan tämän kohderyhmän ihmisten terveydentilasta, hyvinvoinnin tilasta ja niistä parhaista keinoista ja käytänteistä, joita heidän kanssa on hyvä toteuttaa sitten arjen ilmiöissä ja palvelutuotannossa. Siihen liittyy kulttuurisia, kielellisiä erityispiirteitä ja se voi tuntua ammattilaisistakin joskus vähän korkeakynnyksiseltä ottaa puheeksi asioita, joissa ei ole edes yhteistä kieltä. Ja sitten jos ne on muutenkin vähän semmoisia sen tyyppisiä, jotka meidän kulttuurin mielestä esimerkiksi on vaikeita puhua, niin kyllä siinä paljon tarvitaan sitten myöskin semmoista halua ja nöyryyttä siihen uuden oppimiseen itse kunkin kohdalla.
Ja vielä ehkä yhden näkökulman, joka on mun mielestä tärkeä, on se, että pakolaisten avussa ja ikään kuin kotoutumisen edesauttamisessa on tärkeää, että tätä osaamista kyetään lisäämään ja jakamaan sinne niin, kuin niin sanotusti normipalvelutuotannon puolelle ja sisään, jotta pakolaisina Suomeen tulleet voivat sitten niin kuin myöskin kokea, että he saavat ja ansaitsevat ja kykenevät saamaan apua niissä samoissa palveluissa, missä muukin väki käy. Ja että ikään kuin heille suunnatuista erityispalveluista on reitti normi suomalaiseksi tai Suomessa asuvaksi. Ja mä tässä opin ymmärtämään, että tässä on todellakin käytetty nykytekniikkaa ja tehty muun muassa sitten muiden aineistojen ohella tämmöinen, oliko se nyt 19 videon setti erilaisia palastelle nieltäviksikin sopivia kokonaisuuksia, parikymmentä minuuttisia, ja sopii todellakin monialaisesti erilaisille ammattilaisille perehdytys- ja opiskelumateriaaliksi ja myöskin sen oman työn kehittämiseen. Meidän laitoksen kannalta, johon olemme tässä kohtaa tietysti erityisen motivoituneita, niin tämä on aivan uudenlainen THL-tuote. Me olemme tämmöinen tieto- ja asiantuntemustuotteiden talo, niin tässä olemme brändäytyneet myöskin hienolla uudella tavalla mielestäni. Lopuksi täytyy kiittää rahoittajia, että tässä kohtaa on saatu Euroopan unionista päin takaisinpäin rahaa ja sisäasiainministeriön ja työ- ja elinkeinoministeriön junailemalla tuella tämä on kyetty toteuttamaan ja päästy hyvin tuloksiin asiassa. Ja näinpä tässä näillä sanoilla niin toivotan teidät kaikki tervetulleiksi. Ja täältä kun sitten päästään ensi illan päätyttyä hyvillä mielin, niin myöskin hyvää viikonloppua omalta osaltani. Kiitos.